jää reikää, ei jää reikää eikä koskaan sellaisia kuljettajia. Mitenkä tuo Volvo on tykkää mennä tuonne ulkoreunoille? Sieltä 3-4 ajelee sitten omia kuvioita ja sehän mustavalkoinen lippu syynä painaminen. Ja nyt siellä sitten kakkospaikasta käydään taistelua. Arvelommi on penkalla ja Aaja syynä perään ajo. Sellainen viesti saatiin tuolta radioliikenteestä talteen. Varpeen, jos on siirtynyt sivuste, mutta tasalla iskee takas. Älkää nyt veljekset paljon iskekä. No niin. Ja lyhty tulee hankkia. Pikkuista pauksia pidetään tässä vaiheessa. No mitä siellä pyörätään nyt? On se matilaisen portti tuolla. Siinä on selvä. Ja kun näkin, että...